Uno. Sì, uno. Sormensa näin nopean erittäin, sitten liikettä kerron vain. Päinkittäin, koska olette syviä, en ole sai hetkittäin. Tuo mies kuin aukko vaan henkeäin. Sanoi kiitokset näin, vaan on paras yksi näin. Koska varmaan vikaamaan tietä jäin. Ja sitten kyllä tänne moni muualla päin. Ja koko mies kuin aittui pois päin. Suuri ihmetys, kaupaa sen siistä katsomme.